Mässyperjantai multitaskaa, nimittäin mä teen samaan aikaan lentosimulaattorivideota, kun mä kuvaan tätä, joten jos katsotte lentosimulaattorivideota, näette tämän nyt, jos katsotte tätä myöhemmin, niin näette tämän myöhemmin, jos katsotte tätä, ja jos katsotte tätä erillisenä, niin näette tämän erillisenä, sen takia mulla on hassu headsetti päässä, mutta tämän päivän mässy, jos katsoitte otsikon, on Lakritsipiipe, eli Lakritsipiippu, mutta vähän isompi kuin ne perinteiset. Mä tein niistä perinteisistä, mä tein video, mutta mä en muista, häviskö se video vai onko se julkaistu. Paha sanoa, mutta. Mitä se sisältää? Merisuolapiippu. Elikkä tää on suolattu piippu. Ainesosat. Vehnäjauho. Alleviivattu. Vehnäjauho. No tietysti se on, jos on allerginen tai keliaakikko, niin se on hyvä tietää. Vesi, sokeri, sokerisiirappi, elintarvike, melassi, merisuola 2,5%. Hui. Hillittömästi suola. Luontaisia aromeja. Lakritsiute, anisöljy, väri, emulgointiaine, happamuuden säätöaine, säilyntäaineet, valmistaja Kouvolan Lakritsi Oy. Okei, eli tää on nimenomaan merisuola lakritsipiippu. Maistuuko tämä suolasemmalta kuin se, mikä jo on? Se perinteinen vai onko tämä erilainen? Kohtahan se selviää. Mutta ihan ensin täytyy perinteisesti tietysti... What? Se on tämmönen ihan muodoton möykky. Suuri pettymys. Itse asiassa tämä mun mielestä tämä näyttää aika hävyttömältä. Tämä voisi ihan hyvin olla joku hävytön lelu, jota laitetaan johonkin sanoin kuvailemattomiin reikiin, mitä löytyy ihmisten persoonista. Pois sellainen minusta. Kaikki hävyttömät jutut pois minun reiistäni. Toisin sanoen, sitä tarkoitin ehdottomasti. Mutta ei täällä voi edes tehdä sitä... Oikein, tällä perinteisellä, koska ei tää muistuta lakritsipiippua. Total and epic fail, mutta tärkeintä on, miltä se maistuu. Toivotaan, että tämä ei ole myöskään ollut kenenkään muun persoonan sanoin kuvailemattomissa reissä, koska se muuttaa makukokemusta huomattavan paljon huonompaan suuntaan. Tämä riippuu persoonasta ja riippuu reijästä, mutta ei siitä sen enempää. Miltä se maistuu? Maistuu lakritsilta. Itse asiassa aika helvetin jees. Makuna. Aika intensiivinen ja joo, on suolasempi maku kuin niissä, mihin on tottunut. Tätä on aika paljon. Mutta toisaalta tosi lempeä maku, vaikka onkin vähän suolasempi. Ei yhtään paha. Kyllä. Aika jees, sitä on aika paljon. Ehkä tämän mielellään voisi jakaa jonkun kanssa, mutta mä syön tämän nyt yksin, koska mä olen täällä yksin. Kyllä. On varsin mainio. Lempeä lakritsi, jossa on hivahdus suolaa. No itse asiassa siinä on aika paljon suolaa, mutta se maistuu vaan silleen haivahduksellisesti. Se ei ole sana. Mutta joo, henkilökohtaisesti hävytön reikä persoonassani, johon päätän tämän tunkea, on tämä. Mihin reikään teidän persoonassa te päätätte tämän tunkea, on täysin teidän oma henkilökohtainen linjauksenne ja valintanne. Minä en tuomitse muuta kuin mässyt. Se on vähän niin kuin seidää, mutta mitään muuta minä en tuomitse.